Kopla on koossa ja valmiina auttamaan sut siihen holviin. Loppuoperaation ajan koodinimesi on pallo. Okei, Bentley. Mä aloitan lähestymisen. Näiden muurien ylittäminen ei ole ongelma. Keikka etenee hyvin. Varmista synkronointi. Niinpä! Tykistö! Pystytkö sä varmasti siihen? Minä en ammu kotiin. Erinomaista radio-ohjaus! Valmista on! Pelastusryhmä! Kaikki ok! Sukellustiimi! Toiminnan aika! Telekinetiikka! No niin! Vuosisadan keikka odottaa ja pallo on liikkeellä! Mustatäplä-Pete on eläkkeellä ja asuu täällä kaupungissa. Mä merkkaan paikan jatkopisteellä. Thank you.